No niin, hyvää päivää mun ihanat videopelinarkomaanit siellä toisella puolella ruutua. Tällä kertaa totuusetsivä ajatteli kertoa teille tämmöisestä uudesta videolooseripelistä nimeltä Call of Loser. Ja meillä tässä Call of Loser-pelistä, jonka on tietenkin toimittanut teille, Akti Loser, on nyt esitteillä uudenlaisia looseriaseita. Katsokaas, miten nämä aseet toimivat. Sitten mä otan sen looserikontrollerin siitä, painan L1 looseria ja sitten R2 looseria. Ja sit siihen ilmestyy semmonen tarkkuusluuseri. Ja sit mä näytän sitä, että kattokaa mun, kun nyt kun mä väännän tätä looseritattia tässä. Ja sit painan R1 looseria tosta noin. Ja sit kattokaa nyt, kun se tulee semmonen niinku looserihedu. Noniin, sieltä tuli looserihedu. Ja silleen. Meillä tässä Call of Loserissa on myös alitajuisia Doritos-loserimainoksia. Tai Dory Loser-mainoksia. Niitä on sijoiteltu joka paikkaan. Tässä pelissä on myös Mac Loser-mainoksia. Sijoitettu joka paikkaan. Alitajuisesti niitä ei huomaa. Me ollaan tehty tuhansia looseriläskejä meidän kuluttajista tämän videopeli, tai siis looseripelisarjan avulla. Call of Loser. Uusi versio. Akti Loser. Sitten. Kuuluu hidasta taputusta. Totuusetsivä videopeliteollisuuden räikein lavapersona on sitten siinä silleen, että olikohan se vähän huono myyntipuhe. Mitähän meidän pitäisi sitten laittaa? Sitten se on silleen, no laitetaan täältä tää golf, eikö siis tää loserin moabi sitten. Näin. Ja sitten yhtäkkiä kaikki rupeaa taputtaa. On se, Looseristriikki! Looseristriikki! E-looser! Ja sit totuusetsi vaan silleen. Ja sen lisäksi, että me ollaan nyt julkaistu tää uusi Call of Loser-peli, niin tää Call of Loser-peli tulee olemaan myös meidän uusi virallinen E-looser! Urheilulaji! Ja sit rupee taputtaa vielä kovempaa sen. Ja sillä väli totuus, että se saa 5 katsojaa sen videosta, joka käsittelee jumaltietoisuutta. Tällaista tää moderni elämä on. Vittu mitä luusereita.